Näin on lähetyksemme päättymässä tämän illan osalta, mutta vilkaistaanpa vielä keskiviikon ohjelman tarjontaa. Huomenta Suomi herättelee kello 6.28. Ostoskanava aloittaa illan lähetyksen kello 17.15. Kello 17.30 katsahdetaan päivän uutisotsikot ja kello 17.35 jatkuu sarja Kauniit ja rohkeat. Megavisassa kisaillaan kello 18.25, 7 uutiset nähdään omalla paikallaan kello 19 ja Disneyn ihmeellinen maailma kutsuu kello 19.30. Hullun Suomen seurassa olemme kello 20.20 ja keskiyön kutsussa näemme Laitakaupungin sieluista kolmannen osan kello 21.05. Ja illan ohjelmiston päättää asuntomarkkinoiden uusinta lähetys kello 22 alkaen. Kolmonen siis jälleen seurassanne huomenna. Kaisa Kanava kiittelee seurastanne tänä iltana. Oikein rauhallista yötä ja kauniita unia.